On tänään HJK:ta selvästi parempi numeroin 5-2. Olympiastadionin kynnöspellolla alkaa tapahtua jo 8. minuutilla, kun HJK:n Obi Anice saa nätin syötön Vesa Vasaralta ja vie klubin johtoon. Nyt on TPS vapaapotkua antamassa Petri Alemmassa loppusarjassa säilymisestä liigassa. Näin kuitenkin kävi ja tänään joukkueet ottivatkin mittaa toisistaan Helsingissä. Näissä tunnelmissa päätti FC Haka viime kauden pelit lokakuussa. HJK juhli toukokuussa liigacupin voittoa, joten se, joka tämän kauden alussa olisi naama peruslukemilla ennustanut, että Haka ja HJK pelaavat kauden lopussa liigapaikkansa puolesta, olisi varmasti saanut kylähullun leiman otsaansa. HJK pääsi pelaamaan ensimmäisen puoliajan voimakkaaseen myötätuuleen, mutta vastatuuleen pelannut Haka teki kulmapotkun jälkitilanteesta ottelun avausmaalin, kun Janne Hyökyvaara laukoo pallon komeasti ohi Tommi Koivistoisen. HJK:lla oli tukuttainen tasoitusmahdollisuuksia, mutta joko onni ei ollut myötä, tai sitten sihti oli hieman epätarkka, kuten tässä Kalle Lehtisellä, tai sitten Hakan viime hetken hankinta maalin suulle Liettuan maajoukkueen maalivahti Kienasia oli pallon tiellä. Toisella puoliajalla kentälle tullut Jari Rantanen tasoittaa pelin 1-1 Hakan maalivahdin myötävaikutuksella. HJK:n toinen vaihtopelaaja Obi Anice kiitti hänkin luottamuksesta ja syöttää HJK:n voittomaalin, jonka puskee Kalle Lehtinen. Tässä nyt näki 2-1. Mikkelin palloilijat Rovaniemen palloista. Vieraat johtoon kulmatilanteesta. HJK:sta ei ollut ensijaksolla peliä tasoittamaan, vaikka Kalle Lehtinen kaivoi välillä saksetkin esiin. Myös Hakan maalin suulle hankittu liettualaisvahti Martin Kienas oli mies paikallaan. Toisella jaksolla klubi vaihtoi kentälle yleisön suosikin Jallu Rantasen, eikä iso vaalea odotuksia pettänytkään. Miehen maalivainu on tarkka ja tunnin kohdalla Rantanen iski pelin tasoihin. Myös Hakan poikkipuoli koetuksella, kunnes toinen supervaihtomies Obi Anice syötti Kalle Lehtiselle paikan, josta ei voi eikä saa erehtyä. Lehtisen puski painui verkkoon ja HJK korjasi potin 2-1-luvuin. Näin toisella jaksolla klubin hyökkäyksiin hurjaa puhtia tuonut. Mutta 5 on varmistanut jo paikkansa ykkösdivariin ensi kaudeksi ja pudottanut kapista Valkeankosken Hakan. Joukkueella on kokeneita pelaajia kuten Mike Belfield ja Kimmo Tarkkio, jotka tänäänkin loivat tukun hyviä tilanteita. HJK puolestaan on liigassa karsian paikalla eikä putoamisen uhkaakaan ole vielä vältetty. Sama saamattomuus kuin liigassa näkyi HJK:n otteissa myös Cup-ottelussa. Parhaan paikkansa HJK sai varsinaisen peliajan loppupuolella. Kalle Lehtisen vapaapotkun nappaa sylinsä TK-maalissa Marko Grönroos 0-0 numeroista mennään jatkoajalle. Jatkoajan alkuminuutilla vaarallisempi on Pasi Rautiaisen valmentama PK. Grönroos käynnistää nopean hyökkäyksen, Jaakko Väänänen kääntää, Kimmo Tarkkio ja Joni Alvessalo pääsevät läpi. Alvessalon veto täpärästi sivuverkkoon. Jatkoaika on pelattu 12 minuuttia, kun HJK:lla on rajaheitto. Mika Lehkosuo tuikkaa Obi Anicelle, joka aloittaa pujottelunsa. Sen päätteeksi laukaus etukulmasta sisään 1-0 HJK:lle. Anice yritti joka tilanteessa loppuun saakka. Ja kun Arno Turpeinen sai punaisen kortin ensimmäisen jakson lopussa. Paikkaa jalkapalloliigassa tavoittelevat hankolaiset käyttivät HJK:n yhden miehen vajauksen heti hyväkseen, kun Kenneth Pulkki laittoi pallon verkkoon. Helsinkiläiset toipuvat suurella sydämellä pelanneiden hankolaisten shokkiosumasta vasta toisella puoliajalla. 8 minuuttia ehti kulua, kun ulkomaan apu Obiora Anice teki komeasti ottelun tasoittaneen maalin. Suomen cupin voittaneet raitapaidat hallitsivat viheriön tapahtumia pelin loppuun asti, vaikka vieraat saivatkin tilaisuuden nousta pääsarjaan pelin viimeisellä minuutilla. HJK säilytti kuitenkin liigapaikkassa yhteismaaleen 2-1. Joo, kyllä, niin oli aika tiukka kulma tossa ja ne saattais aika paljon kavereita siihen maaliin eteen ja se oli ihan muutamista senteistä kiinni. Itse asiassa tämä koko kausi oli muutamista senteistä kiinni. Okei, tänään oli pallopomppi meille, että saatiin toi tasoitus ja saatiin tuo kauan kaivattu sarjapaikka säilyttää. Koripallon SM-sarjassa HJK:n ja Hangon IK välinen taistelu ensi kauden liigapaikasta huipentui tänään Olympiastadionilla. HJK joutui tuleen vahvasti nuorennetulla joukkueella useiden pelikieltojen vuoksi.
Otteet olivat tässä huipputärkeässä ottelussa välillä rajut, ja niinpä tästä tilanteesta tuomari passittaa HJK:n Aaro Turpesin seuraamaan loppupelin kentän laidan. Hangon ensimmäinen vaarallinen tilanne tulikin ulosajon seurauksena syntyneestä vapapotkusta. Komea veto osuu hankolaisten harmiksi maalin ylähirteen. Peliä oli käyty runsaat 37 minuuttia, kun Hangon Kenneth Pulkki saa loistavan läpisyötön ja siirtää joukkueensa 1-0 johtoon. Tässä vaiheessa HJK:n leirissä oli verenpaine todella korkea. Toisella jaksolla HJK-nigerialaisvahvistus Obi Aniche lataa komeasti röyhkeän nousunsa päätteeksi. Peli päättyy tasatulokseen 1-1 ja näin HJK säilytti liigapaikan yhteismaalleen 2-1. Helpotus loisti valmentajan kasvoilta ottelun päätyttyä. Helpottuna